Mulla on taas jotain isoa ja painavaa. Oh yeah. Mun jalusta ei jaksa edes pyörittää sitä. Pyöritellään sitten manuaalisesti. Siinä se nyt on. Jikon 6x6 Defender. Tämä perustuu Flying Huntsmaniin, jota tehdään Brittilässä ihan yhteen kokoisena. Ja mä näin tämän eka kertaa RC Store UK-kanavalla ja on siitä lähtien miettinyt, että pitäisiköhän itsekin hommata vastaava. Ja nyt mä sitten sen sain. Kesti kyllä tulla 2 kuukautta AliExpressistä, mutta se makas kyllä lentokentälläkin kuukauden verran. Mä tilasin kyllä harmaan, mutta tulikin musta, mutta en aio odottaa toista 2 kuukautta, että vaihtaisin tätä värin takia. Mut joo. Kori on kyllä supertyylikäs. Siinä on hienoja valettuja muoviosia ja rutkasti valoja. Hyvät sirot puskurit, ei pitäisi jäädä joka paikkaan kiinni. Ja peiliä löytyy, pyyhkiän sulkaa, oven kahvaa ja täällä perässä on tää roll cage. Komea. Tää pystyosa on muovia, mutta sitten nämä viinot nämä on metallia. Cool. Ja perässä kans sitten vähän näitä D-linkkejä ynnä muita ja vastaavasti valot täällä takanakin. Ja täällä on olevinaan pakoputken päät sitten. Niin kuin siinä oikeassakin tulee tuolta kuralätkän yläpuolelta. Täällä on siis ihan tosiaan takapenkki tuolla, että tää on tämmönen crew cab meininki. Ja etupenkit tietysti ja hyvän näköinen toi dashboardikin tuolla. Vaikka onkin tämmönen länsimaisen puolen ohjaus tässä, mutta ei se haittaa. Sitä en tiedä, miksi tää rekisterikilpi on laitettu tähän oven kylkeen, mutta ehkä mä koitan vaihtaa sen tonne oikealle paikalle. Renkaat tässä on 2.2 vanteella ja hieno tuommoinen punainen kehä, ihan niin kuin siinä oikeassakin, mallinnettu siitä nämä vanteet. Ja jokseenkin tutun näköinen tämä rengasmalli, tosi pehmeitä matskua, tosi tahmeen oloinen, luulisi pitävän hyvin. Tää ihan kiiltääkin valossa tää rengas, yleensä se on hyvä merkki, että on pehmeitä. Ja foami täyte tietysti. Ja sitten pieni koko vertailu meillä tässä ihan tuore. Tässä on vielä muovit päälläkin, mutta HP Toys R1011. Eli se niin sanottu Beuka 2.0 versio. Mutta joo, etupyörät on nyt samassa kohtaa. On melkoisesti pidempi kyllä tämä Jikongi. Mutta siis kymppikokoinen sekin. Ja wheelbase näkyy tästä. Tässä normi nelarissa näköjään on pikkusen lyhyempi akseliväli jopa tälle ekallekin akselille. Ja sitten tietysti vielä tuo jälkimmäinen on vielä kauempana tuolla.
Sitten katsotaan tänne auton pohjaa. Täällä on 4-linkkisysteemi edessä sekä takana. Keskimmäisen akselin kardaani jatkuu suoraan sitten tästä tänne takinmaiselle täällä. Ei ole siis semmonen yksittäisakseli tolle takinmaiselle. Kardaani onkin suora malli, ei ole siis reversoitu. Mutta kardaanit on metallia tällä teleskooppisysteemillä. On aika hyvä. Ja akseleissa portaalit sitten. Saadaan vähän ekstra maavaraa. Kurkista taas korin alle, että miltä siellä näyttää. Ja kori lähtee tosiaan, täällä on tämmönen peukaloruuvi edessä ja takana, millä se lähtee. Otetaan ne irti. Ja jousitus on aika mukava. Suht pehmeät tai löysät öljyt ainakin. Mutta sitä on sentään yritetty säätää. Mä katoin, tai kohta nähdään pois, kun otetaan kori irti, niin näkyy, että iskareissa on sitä kaulusta säädetty jo pikkusen. Kun taas esim. Tässä, niin siinä oli kaikki kaulukset ihan vaan yläasennossa ja ei sen kummempia säätöjä. Mutta ne nähdään kohta. Joo, siis tää on vähän tämmönen wobbly. Mä tykkään itse enemmän, että on pikkusen jäykemmät öljyt, että se ei heiluttele niin paljon tätä koria, niin kuin tästä huomaa, että se tekee tommosen miu niijausliikkeen. Korissa on muuten vielä magneetit, jolla se hakee paikkansa ennen kuin laittaa noin ruuvit kiinni. Aika jäpäkkä. Melkein nousee, saa nostettua ilmaan magneettien varassa. Cool. Taas miltä sisällä näyttää. Oho, siellä onkin jo fuusioni melkein asennettuna paikalleen. No joo, hehe, vitsinä. Tuolta etupään niskarista näkee hyvin, että siellä on selkeästi toi kaulus jo säädettynä. Takapäässä ne onkin aika lailla melkein yläpäässä tietysti, kun siellä on tuplamäärä iskareita, niin ne ei tarvitse olla niin kireellä. On hauska, kun täältä näkee läpi tonne pohjaan, niin näyttää aika tekniseltä nämä kaikki linkit ynnä muut, iskariasetelmat vastaavat. Ja vaikka tässä onkin mittavat valot, niin näköjään ihan yhdellä liittimellä pystyy irrottaa ton valo-ohjaimen tästä alustasta. Sekin on etu näissä Dumbo-radioissa. Loistavaa. Tässä on tosiaan diffilokkerit eteen ja taakse. Ja takinmaiset säätää niin kuin molempien akseleiden diffiä samanaikaisesti. Tossa on nopeusvaihde, vipu, servo. Ja täällä sitten vastaanotinboksi. Se on aika hyvin suljettu kyllä, että luultavasti se on ainakin jonkin verran veden kestävä tuo. Nopeuden säädön on suht pienen näköinen ja se on Deans-liittimellä. Mä aion kyllä vaihtaa siihen XT60. Ja täytyy vielä tsekata nämä läpyskät kohdalle. Näköjään sama juttu. Nämä taitaa tulla tehtaalta tällaisenaan, koska täällä on tosiaan eteen jarru taakse asetus päällä, vaikka pitäisi olla toi eteen ja taakse. Sekä sitten tää on Nimhi-akulle esiasetettu, joten täytyy sitäkin säätää pikkusen. Ja tässäkin näköön ihan VP1060. Harjallinen nopari eski. 2-3 S kelpoinen. Sitä en tiedä sitten kuinka paljon se lämpenee, koska tää on muuten aika jyhkeen kokoinen tää moottori. Tää ei olekaan mikään 550, vaan tää on joku 770 varmaan. Joten mä en tiedä riittääkö tämä meille tähän, mutta kyllä me kokeillaan sitä ainakin. Ja toki siis onhan tää nyt vähän painavampi kuin tuommoinen perus 10-auto, mutta
ei niin paljon, että toi luulisi kyykähtävän toi fuusioni. Siinä on niin paljon vääntöä kyllä, että ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Kattokaas muuten näitä runkopalkkeja. Tosi siististi koneistettu. Tuossa ihan näkyy sarjanumerokin. Meillä on 198 näköjään. Tai luulen, että se on sarjanumero. Kattokaa tuota vaihdelaatikon kokoa. Se on about 2 kertaa niin suuri kuin 10 kokoisissa autoissa. Valtava. Toki tässä on muutenkin hyvin paljon painoa jo etupäässä, vaikka akku olisikin täällä perällä, koska niin kaikki paino on suunnilleen tässä. Ja sitten auto jatkuu vielä kuitenkin saman verran tänne taaksepäin, niin ei pitäisi olla sitä ongelmaa ainakaan. Ja koko talossa on tosiaan tämmönen pikakiinnitysklipsu. Mutta täällä ohjekirjapussissa tulee ihan tämmönen perus velkonauha kiinnityskin on mahdolliset, jos haluaa jotain paksumpaa akkua käyttää tai jotain muusta syystä. Sieltä löytyy. Ohjauslinkki on muuten tommonen iskarityylinen, toimii siis servoseiveränä samalla. Mutta tuolla ohjekirjapussukassa siellä on tommonen kiinteä linkki, jos haluaa sitten ilman seiveriä ajella, niin se löytyy myös sieltä. Täältä tosiaan löytyy manuaali, kantsii se käydä läpi, sitten noin ylimääräiset akkuhihnat, sitten rengasavain ja muutama kuusiokoloavain sekä sitten tämä ohjauksen linkki, jos haluaa ton servoseiverin ohittaa. Paketissa tulee myös tämmönen pieni tarra-arkki, missä on tämmöiset ikkunatrimmitarrat ja osa onkin jo noista pikkutarroista lätkitty paikalleen. Ja sitten täällä tulee muutama vielä valinnaisia, laittaa ken tahtoo. Tässä tulee mukana tää tämmönen vanhanmallinen Dumper-radio. Mulla ei olekaan ollut tämmöistä vielä. 6 kanavaa, tossa nappi tuolla, 3-asentoinen kytki ja päällä pari nappia sitten vielä. Ja kannen alla perus reverssit, trimmit ja dual rateit molemmille kanaville. Loistavaa. Ensiajon jälkeen varmastikin kytken sen tähän näin, koska siellä se Dumpo vastaanoten on, niin tää on tosi hyvä radio. Tällä mennään. Eikö toi etulokosouja näytä enemmän kantikkaalta kuin nämä takimmaiset? Ja tässä ESC-asetus Graveler-moodille ja lipoakulle tai lioniakulle. Huomasin juuri, että tämä HB-Toyssin vakioakku, siinä on niin lyhyt tuo johto, että se ei yllä tänne. Ei se mitään. Hyperkouhu voi aina luottaa. Nyt yltää. Eli auton kun laittaa päälle, niin siitä lähtee heti noin sumuvalot päälle. Ei ainakaan vielä käännösvilkkuja. Servo ei ole mahdottoman nopea, mutta on siinä aika hyvin poveria. Tästä ohjaimen yläosasta menee etu- ja takalukko päällä. Ja tosta menee vaihde. Mutta meneekö tosta sitten valot jotenkin? Ei. Valo-ohjaimen liitin väärässä tai juopon napissa väärin kytketty, niin sen takia ei tapahtunut mitään. Eli kyllä tässä on siis indikaattorit. Joo. Taitaa olla takana sama juttu. On ne sitten niin kuin molemmat olevina. Kun pistää tuon liukukytkimen tuosta keskiasentoon, tulee välkkyvät valot. Varmaan takana sama juttu. Ei, takana ei välky mikään. Sitten kun vielä yhden kerran laittaa, niin sitten tulee kiinteät valot. Mitäs takana?
Takana ei ole siis mitään päällä, paitsi peruutuksen aikana noin vilkuttaa. Vähän outo. Joo, nyt se selkisi. Eli nämä takavalot oli siinä portissa, missä pitäisi olla nämä peruutusvalot. Ja peruutusvalot oli jossain ihan muualla. Nämähän ei mennyt päälle ollenkaan. Ja nyt tässä toimii jarruvalot. Nyt on niin kuin jarru päällä ikään kuin. No, jarruvalo toimii. Äsken se ei toiminut. Ja nyt toimii myös peruutusvalo. Paitsi että se joka toisella kertaa se luulee sitä jarruksi jostain syystä. Näin. Mut nyt toimii jarruvalo sekä peruutusvalo joka toisella kertaa. Oh yeah. Ja sitten jos 3 kertaa kääntää nopeasti jompaan kumpan suuntaan, niin tulee hazardit päälle. Samalla lailla ne lähtee pois. Noin. Helpompi. Takapäin kuvaksi. Päätkö sä pois siitä? Joo. Mä joudun käyttää luhteikas. Mullakin oli lukot päällä. Takarenkaiden jousta. Puskuri. Sulla on aika vähän sitä puskuria. Joo. Onko? Jos mä laitan täällä vaikka jättää. Tästä kiinni. Oi, oi, oi. Tämäkin voi Kiertää saattaa tuolta. tästä. Taisit ihan. Asettaa välillä haasteita. Pääsitkö sä siitä? Mä pääsin. Vai just pistää renkaat tuohon ja tuohon. Joo, täytyy vaan
ajolinja katsoa kuntoon, niin kyllä ne sitten menee. Menee. Tämmöisissä autoissa on bensaa, onko se sellainen, jos loppuu bensa kesken matkan, niin... Joo. Miksi kaikissa autoissa ei sekään bensaa? Se olisi työnnetty joku tästä joukkoa, kun se on kiirettä. Tää menee kyllä hienosti, mutta tää haluaisin vähän jäykemmät öljyt iskaneihin, koska tuo kori hölstyy tosi paljon juurakautta. Mä en oikein tykkää siitä. Pieni mutatesti. Oho. On se aika syvä. Täällä on lisää mukaan.